Digivälineillä nopeutat strategiaprosessia ja saat siitä enemmän irti. Digivälineillä saat laajatkin ihmisjoukot osallistumaan strategiaprosessiin. Käytä digikyselyitä ja keskustelukanavia tilannekuvan ja vaativien kysymysten käsittelyyn ja pohdintaan. Järjestä digikokouksia ja ihmiset voivat osallistua ajasta ja paikasta riippumatta. Kiperät kysymykset ratkaistaan ja johtopäätökset tehdään ilman turhia viiveitä. Käytä videoneuvottelua, kommenttikanavia ja digitauluja rinnakkain. Unohda PowerPoint-tennis, sähköpostipallottelu, lippulaput ja fläppitaulut. Tuota strategiamateriaali yhdessä interaktiivisesti digitauluille. Muokkaa ja jalosta se siellä. Digifasilitointi tuottaa uusia oivalluksia ennennäkemättömällä nopeudella. Siirrä sinäkin strategiaprosessisi digiaikaan.